Näin otetaan vähän tilannekuvaa täältä näin, silleen summittaisesti sieltä sun täältä. Täällä on näitä vaan niin paljon, että näitä on ihan mahdoton kuvata kaikkea tässä kohtaa millään, mutta otetaan nyt jonkunlaista kuitenkin. Koska näitä on täällä käytännössä ihan älyttömät määrät. En tiedä kuinka paljon tänä vuonna, mutta paljon. Silleen mitään kerrottavissahan tästä nyt ei ole, kun ei ole tommosia teknistä tietämystä asiasta, mutta kuvataan. Kyllähän kuvistakin pystyy jotakin sanomaan kuitenkin, ja eiköhän se tämmöisessä tapahtumassa kuitenkin se kuva on pääasiassa, eikä se, että mitä kerrotaan teknisesti, koska jokainenhan noista on kumminkin aivan erilainen juttu. Ja silleen. Näin. Mutta täällä on melkein tosiaan kaikki lähestulkoon suomalaiset edustettuna joka ikinen vuosi, että tää on niinku suuri piirtein mitä on olemassa. Kaupunkijärjestelmä näitä kiihdytysautoja ja voidaan huomata pieniä ääniräytteitä näistä kiihdytysvehkeistä. Kerrotko vähän mikä laite tämä on? Ja paukkua on. Ajoitteko jo portista sisään? Pyöräpä tekosin tulille. Ajoitteko portista jo sisään? Mä oon vetunut vaan vastaan sieltä. Tossakin on mielenkiintoisen näköinen vihreä auto tuossa, toi Camaro. Se olisi aika hieno. Se on aika uuden näköinen siis suhteessa, että en mä nyt semmosesta välttämättä tiedä, mutta ei mikään paha. Ja tuolla on niin kun katsotaan hetken päästä tonne toiseen suuntaan, niin siellä on tutun näköinen auto, tuossa tommonen sininen auto. Se on saattanut vilahtaa tuossa meikäläisen videoissa joskus aikaisemminkin. Voi olla, että se on ikään kuin semmoinen niin kuin hyvinkin läheltä katsottu auto. Mut mennään katsoa sitä vähän lähempää kuitenkin. Tässä nyt tulee väkisikin kuvattua ihmisiä, mutta eikä mun ääni välttämättä kuulu hirveän hyvin tässä, mutta voitte kyllä saada sille. Täällä tuleekin jo yksi tietokamieroa tuossa pellissä, mutta se ei haittaa menoa. Tässä on tuttu auto. Otetaanko vielä kuva edestäpäin? Kyllä, siinähän se. Ja tässä ne sitten on samaa kategoriaa, mutta eri merkkinen. Mutta sopivasti sattuu olemaan niin kuin samanväriset vierekkäin. Sitten tämä on yksi tyylisuuntaus, että sille ei tehdä sille mitään, että maalla. Äskeiselle kuljettajalle suosittelisin käyntiä Kantarengas Oy:ssä. No saattaa niin olla asia sinne päin, niin kuin varmaan tällä seuraavallakin. Niin, tämä on yksi tyylisuuntaus, että se jätetään mataksi sen väri, eikä sitä yritetäkään saada sen paremmaksi. Tässä on ilmeisestikin myynnissä oleva auto, joo. Olisi tämmönen Fordi. Vain 12 900 euroa. Tuntuu toimivan sen verran hyvin, että on varmaan käynyt American Power liikkeessä siellä amerikkalaisten autojen korjaukset ja varaosat.
Katsotaanko sisäpuolelta, miltä näyttää auto sisäpuolelta. Mä oon taas itsekin siellä mukana, mutta ei se mitään. Tämmönen olisi. Tässä menee yksi burnouttainen. Lähtijät, jos auto ei käynnisty, virtapulaa tai vastaavaa, niin Hämeen akku, akkuala spesialisti. Näin. Ja mitäs meillä sitten löytyy seuraavaksi? Löytyy avomallista, mutta se on vähän Suomen oloissa heikompi homma näin talvella, mutta ei se mitään. Tästä voikin tulla mielenkiintoisen pitkä, jos kävisi näin joka ikisen läpi täällä, mutta ehkä me emme nyt käy. Tää taas on sen mallinen auto, että mä tykkäsin tän mallisesta autosta. Näillä pensakkeilla on tää pitomallinen. Samoin kuin tää punainen täällä, niin se olisi kans semmonen sopivan mallinen. Pönniskisaan ei ole vielä kukaan ilmoittautunut, jos on jäänyt epäselväksi, niin ilmoittautumiset täällä kesällä. Radan päässä kantarenkaan teltalla. Siinä on Sevelle. Sitten vähän tämmöistä matalampaa mallia löytyy. Näyttää tosi sporttiselta. Ja. Ja samanlaista myös oranssin värisenä tuossa. Alueella.